No mihin suuntaan toi on? Eikö se ole tänne? Varmaan tänne johonkin. Tää on South West. Mulla ainakin näkyy tänne päin. Eikö South West. Ihan totta. Kissavelho johti harhaan. Näin. Tietynlainen harhaan johtaja. Kyllä. Mä en tiedä missä mun tota... Niin. Niin. Miks täällä mun ukolla on valkoiset housut yhtäkkiä? Ei kannata hirveästi röpötellä, voit näkyy läpi ja nopeasti. Ei tää tie ollenkaan. Ei ole mikään tie. Ai. Selkeä näkö se robotti. Oi, siellä tuli. Se tää tuli pyörällä ku... Joku. Mulla on palo päin. Oho. No ei tää pääse täältä, ei ole mitään ylämäkeen pyöräilijöitä. On ne. Kaaduitko? No, mitä luulet? Tästä tuli kivi eteen. Puuhun törmä. Fanipyörä. Oi, tuossa on lentävä kusimuna. Miksei pyörän selästä voi ampua? No niin, se hälytti kaikki, se hälytti. Se ei huomannut mua. Aijaa. Täällä rallattaa hälytykset siihen malliin, että... No niin, ja nyt tulee nämä isot kaverit kimppuja ampumaan kohta. Kävi näin. Älkää ampuko millään. Noniin, just noin. Tälläsiä. Se on pakko hiilata, antaa Darkille vähän tukea täältä. Missä on mun polku täällä? Kyydissä pitäis voida ampua, kyllä. Ainakin pistolilla. Toki tulla magnumilla voi olla tietynlaista. Toinen vielä. Ai se on tossa. Mistä tää pois? Tossa. Wow. No niin, combat is the one, joo. Missä on polkupyörä? Ei ole mitään polkupyörää. Robotit varasti polkupyörän. Näin ne kävi. No, tässä. Nyt pitää kyllä vaihtaa tätä ukon. Vittu tuo pottelipomppii ton pyörän. Nyt pitää kyllä vaihtaa tämän ukon tämä juttu. Wow. Eli niin kuin... Toi. Jumala, tää onko skummissa, montsassa? Ajetaan se. Mitä skummiin kuuluu nykyään? En mäkään. Tavallaan tekis mieli testailla. Wow, onks ne on elossa? Ne on elossa. What? Ei vittu, no ei... Mä... Semmosta. Tällästä tollasta. Oi. Oi. Nyt tuntuu vähän pahalta. Ai niin, näitä pitää tuhota 5. Defeat the machine slays siege, no. Rainbow Six siege, joo. Defeat the Rainbow Six siege machines. Wow. Kauheeta paukkumista.
Sunshine in the morning, the outside. Is the sunshine, is the pam pam pam. Morning in the outside. Is the wow, smoke. Wow, mikä... Mitä on tämä? Russia, Russia attacks. No ei. Tietä pitkin. Mortar team tulee. Tulee sieltä suoraan venaamaan. Oi. Tuo ei ollut hyvä. No, lisää tulee! Oi. Tuo ei voi olla terveellistä jää tohon alle. Tulee suoraan naamaan! Se ei tehnyt kuin 10 damagea. Mä oon tässä oikeassa elämässä kuoltu niin, että... Heikkoja olisi hirvittänyt. Se ero on saasti kulottu, että heikkoja olisi hirvittänyt, joo. Oliko ei se plastiikkia. Mitä tässä loppu paukut? Täällä on joku äijä täällä maan alla. Missä te oot maan alla? No tänne talon sisälle. Sinne, sieltä ikkunasta sisään. Kalle! Älä kuole, Kalle! Mä tuun Kalle pumppaa sua, oota. Ai nyt palaa, kun täällä palaa! Kaikki palaa. Kalle! Hei, Kalle! Ja nyt se ainakin äsken tuli paukkua. I'm in no shape to travel that far. Can you... Will you please help me? Joo, totta kai. Mulla on ihan top shapeissa. Top shape. Oh, wow, elämäni... Kalle! Oli mukava tutustua. Ai, joo, ei. Ei se kuollutkaan. No, jätetään Kalle tänne palaavaan taloon ja lähdetään eteenpäin. Kalle pärjää täällä varmaan ihan hyvin. Jää... Ähäs, se on tulessa aina tämmöinen. Täällä on pörste. I know we just met, but in this world it's humans against aliens. So, I'll trust you and you trust me, okay? Against aliens. Näin. Ai niin, onko se... Ancient siellä... aliens, joo. Se on se joku jantteri sieltä sanoo. Oliko niin. Se siellä bunkkerissa? Että kyllä. Jotain sanoo, joku... Joku naapuri. Kalle luulet, että se on aliensia, niin onks toi nyt se onko Kalle? Tää... Kalle, perkele. No niin, menoks vaan sun Anni lennoks. I remember my best friend Boodil and I Boodil. Spend hours prepping for the end of the world. Väänsitte kättä. We knew the government was up to something. We heard all sorts of whispers about the secret weapons program. Jaa. Mielenkiintoista. Täällä on jotain. Very interesting. Hold E to unlock. Onko täällä pumputtaja? Ei. Ei ole mikään luuttaaja. Ei ole mikään luuttaja, mutta luuttaa aina. Pako omaisesta. I thought about the apocalypse. It was always me against the government. Aha. Not me and a bunch of teens against walking tanks from outer space. Okei, Kalle on ihan sekaisin. Kalle on vähän huono fiilis. Kalle tarvis lääkitystä. Ollaan sinne. Ei. Mun melkein jäädä. Kalle on just semmonen mies, joka istuu jäällä ja hakkaa halolla jäätä. Joo. Puhu joulupukista. Täällä joulupukki tuli. Aha. Talk to the survivors hiding in the tunnels. No aika hyvin on. Wow. Vihuja. Oh, a person. Meidän kolme. I haven't really talked to a person in a while. Kolme. What do I do now? Mekin ollaan ammuttu näin. Okay, you're the silent type, I see. Joo. I am, or was, an engineer. Now I'm a mole person who lives in these tunnels. Miks? Jaa. Okei, okay. Ei ollut sitten muuta asiaa. In the tunnels under the ring fort. Joo, kato. Älä tyttö kiinni. Hyvää uutta vuotta! Mitä mulla lukee, että go to the church.
sinne. Mulla lukee, mulla gather materials to build defenses. Onko mulla joku väärä tehtävä? Mulla on kans se. Tää on vissiin oikea tehtävä se, kun gather materials. Okei. Okay. Mulla ainakin lukee, että mene kirkkoon. Wow. Ei muuta kuin pistetään ranttaliksi. Oho. Näytään sitä herkullista pyllyä tänne päin, siellä näkyy vähän. Mitä nyt pitää tehdä? Gather materiaalia. Joo, me pitää tuota kerätä ilmeisesti materiaaleja täältä, missä näkyy kädenkuva. Tai joku tommonen. Räjähä joo! No niin. Vähän tuon säiliö räjähti tämän ison kaverin säiliö. Missä se on? Tuolla. No se räjähti se. Mut se yrittää ampua mun säiliön, niin se ei olekaan hyvä. Noni. Ah! Jesus. Let's go fucking easy. GG ets. Tää on varmaan Veronika, vielä vähän hommat kesken, mä pysty... Oikein pysty keskittyä, mitä sä puhut. Kalle, eikä... Mikä aika tää ottaa meihin jotain yhteyttä? One eternity later. Okei, nyt ainakin tota on... Joo, nyt se toimii. No no. Tänne hyökättiin jo. Mun pitää tehdä jotain, nää tuhoata koko paikan, mutta... Nää on vähän pieniä kyllä, mutta... Ai ette pääse? Ei päästä, Okei, okay, mä tuhosin sen eka veivi. Spawnattiin vaan mettään. Nyt tulee toinen veivi. Täällä ei vaan mitään noita... Veivejä. Toinen veivi is named wow, wow. Veivinsä ne robotit. Täällä ei vaan on noita... Olipa vaikeet. Oh. Ai lisää tulee. Nolla. Täältä on... tulee nyt. Täältä tulee. Iskuja vähän energiaa. Oi moi. Tää haulikko on ihan... surkee. Miksi mä voin... Miten tässä pelissä voi olla meleetä? En tiedä mitä. Sä voit niinku aseella lyödä. Niin, semmoista meleet. Niinku just Battlefieldissä tai jossain. Tässä on miina.
Prepare for the next enemy wave. Kuka meidän pitää tätä tehdä? Ei, varo, varo! Oh! Oh! Jesus Christ! Wow, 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 what the hell was that? Se oli... That is the same shit they used to destroy the Moore Square camp. Tää tulee lisää shittiä. Kolme 60. Fuck. Okei, me tehtiin se. This location isn't safe anymore. No location is safe. As long as that cannon's running, it's only a matter of time until every safe place we have ends up like Moore Square. Oh, I'm tired of running. Nimenomaan Kalle, nyt asetaan aseet esiin ja lähdetään taistelemaan. Nyt ei just enää karku. Kalle! Castell. Kalle's right. If we need to last out here, we need to find that cannon and destroy it. If I had to guess, Phoenix probably needed some hissing and music. Makes sense. If we look at which places it targeted. Well, if we know where it lives, then let's load up my old truck with some C4 and drive it right into their living room. Oi, oi, it's not the worst idea I ever heard. But we still don't know the exact location. We need to armor that truck up so it doesn't crash before we even get there. Maybe plating cannibalized from destroyed machines. I like your thinking. Use their strength against them. Tästä. Heavy-miesten alamäki pyöräily. Da-da-da-da-da-da-da. Oi, oi, vauhtia. Mennään kun tukka tuulispää täällä 40. Oi, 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 nyt kuollaan kohta. Oi, oi, 22 täällä meitä. Hetki. Se tää pomppii siellä taustalla kun... Kengur. Rypinäli. Missä täällä pellolla on mitään? Varmaan kun pääs nyt näyttää kohta. Ei, mulla ei kyllä näytä. Tuolla pellolla piece by piece, oliks se se? Mm. Joo, eteenpäin vaan hyvän alla. Mulla ei ei kun se on tuolla noin kaukana. Big boy! Go to work! Go to work, big boy. Relentless puncher. Mä hämään sitä mun pyörällä, katso. Se seuraa mun ohjaava pyörä. Näin, ja sit mä alan ampua. Ei toiminu yhtään. Oho. Tällainen lentävä paska. Yritti häiritä. Mikä sinäkin oot sinäkin pikkunen? Arvot lei. Mikä tää? Are you sure you don't mind that we're moving all our junk in here? No, not at all. It's really nice to have other people around. Makes you feel human. Me voi tää orgioita. Ei, mitä, mitä mä sinä? Kalle, Kallehan on kova jätkä. Kalle haluaa vähän tänne niinku... Tuntuu, Veronikassa tuntuu, että vähän semmoista niinku... Enemmän kuin ihmisiä paikalla, niin vähän normaalimpaa. Kalle heti, jajajajajajaja! Kyllä. Niin tämähän meidän pitää vielä tuolla vasemmalla toinen iso ukko pitää ei pidä tappaa, mutta veikkaan, että me joudutaan tuhoa se ehkä. No niin, robotteet se on paljon. Tuo haluu osallistua tuon vasemmalta puolelta tuolta kaverilta.
Ei se nyt saa osallistua. Se on... Mene töihin! Ei näin. Kapi. Mulla on vähän yksinäinen olo täällä. Mä se on eri. Näitä kaksi täällä, nää on vähän ongelmallista. Sillä vielä se vituu säiliö rikkoutumatta. Vältä ampuu se. Ei! Oh, miksi pitää ladata ase? Jos on ase, niin sitä pitää ladata. Menikö rikki? Kun on aseessa ampuksia, niin ei tässä. Ampukaa se persen reikä nyt. No, yritän. Noniin. Ihanaa. Kakkoseen. Se sammu. Lähti käyntiin uudesta. Nyt ei näin. Nyt ei näin käyntiin. Sieltä tuli semmonen shockwave, että... Eikö tuo saappi tässä jähtä sen vieressä? Se voi olla. I've been meaning to ask you, Veronica. How the hell do you... Are you single? Eikö, joo. Do you like older men? No. Anyway, von Ulmer taught me everything I know. As in Dr. Svante von Ulmer, Svante. The guys who made little machines that could hijack their minds and make them dance on cue. USA metrin päästä. Seuraava. Yeah. Our goal was perfect synchronization between organic nervous systems and computer systems. It was going to revolutionize medicine for disabled people, for Alzheimer's patients. Okay. I guess someone else decided to use our work for war. Niin se, mikä sanoi, että war never changes, except when it does. Joo. I am amazed at how quickly you adapt. Hei, tää se äijä. Niks vaan puhuu sieltä nyt. Se on se jantteli. That voice, it's my papa. Ai se crazy, joo. Joo. Crazy scientist man. Joo. Me tuhottiin se Darkin kanssa se base ennen kuin me edes tiettiin, että me mentiin peli läpi niinku 4 missioa etuajassa. Minkäslainen jantteli siellä vastassa? Number one. Hei! Ei voi justiinsa loppu parit. Yes. Se on Veronika pappa, isä pappa, uskokaa tärkeä. Se ei käänny ympäri. Mä pääsen ampumaan sen persen reikä. Darkki pääsee ampumaan persen reikä, hyvä. No niin, hyvä. Easy. No niin, Veronika, kuka se äijä nyt on? Paljasta meidän. Ettei mun tarvitse lukea jotain dialogibokseja, kun... Mä en kuule ääniä, kun tässä on niin kova meteli ja... Mä en pysty keskittymään lukemiseen, koska en ole mikään lukija ja näin. Good job getting those parts. Let's focus on armoring up that truck and getting the C4. Okei.
Kelly, you said you know how to acquire some. You just leave the explosives. Whoa, whoa, whoa. Oi, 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 oi. Otakaa nyt Kalle ja Svante ja muut, kun täällä on... Täällä on niinku... Täällä on niinku full time action vittu, täällä ei niinku... Me ei ole missään niinku väliä, me ollaan töissä, niin me ollaan töissä, me tuhotaan koko ajan kaikki. Oja nyt on armoria. What do you think? Let's put some armor on the truck. Ai se on kilometrin päin. Ai eikö se... No kun se on... Voi luo joku älykäs äijä. Ei meillä. Ei se sedillä nyt lähe. Ei sedillä leikkaa noin hyvin kyllä. Our special delivery test for run. Phoenix is almost done. Just make sure you grab Veronica's little doohickey. Meillä kesti niin kauan, että se kasvu parta. Kukas tää jänttäri on? Kenneth! Tuolla sä et mitään tällä Hunterin rangerilla, ettei yhtään mitään tuolla. Kukas tää kusipää on? Leila. Leila! Mitä vittua sä paistat sinne? Sulla on... Omena... En mä tee oo. Ja niin, mitä se Jenny tekee sen? Tekee riisiä. A doohickey. How insulting. This baby is state of the art. It's running on the same software as Phoenix, so it might give us access to its vulnerabilities. Okay. I believe it when I see it. In the meantime, if something is in our way, we need to be able to shove it off the road. Easy. Maybe there's something down in the old scrapyard we can weld to the truck. A snowplow or something. Runku tässä vaan sitä satelliittia, Kalle, ja anna meidän hoitaa tää homma. He ei tarvitse tulla neuvomaan. No nythän ne tulee sieltä. Minkä töihin? Vittu täällä on... Se, minkä mun pitää ottaa tuo satana... No mä saan sen tästä. Easy. Tuolla on. Tonne pitää mennä. Plow. Awesome. Now let's take my magic doohickey. I mean my device. Out for test run. Tää okay. On örveltäjä ihan sikantaa. Ja siellä on semmonen radioaktiivinen rata. Kaksi. Darkin pyllystä tulee pinkkiä savua. Mä kuoli. Mä voin nostaa sitä. Joo, joo, joo. Veronica nyt hiljaa. Wow! Svante... What? Voi menee tää tarina ihan ohi. Noni. GG etsi. Kenen ääni sä nyt kuullu? Mä en ymmärtänyt yhtään sitä. Mä en ymmärrä tätä tarinaa. Mä... Hard assault rifle. First outpost. Oh, no, tänne. Joo, joo. It's too dangerous for you like you to drive. I can already see that you wanna argue. But I'm more stubborn than you and I say I'm driving.
On liian vaarallista ajaa, me voidaan ampua vittu kaiken maailman aseilla ympärillä. Wait for the truck. Take care, everyone. I'll provide recon from home base. I'll provide recon, really eli ei tee isn't it? It's something worth fighting for. Mulla on kyllä hauskaa, kun mulla ei näe koko autoa. Nyt se tuli näkyy viimeistä. Oi joo, sit se lähti liikkeelle. No tää menee, eikö sieltä mennä kyyti? What? Miksi se voi olla katolla kyyissä? Ei voi, se on. Kalle, miten sä näet sitä, kun sulla... Kai sä näet sitä tästä. Ai se ainakin pitää se tiellä pysyy. Mitä sä menen tässä? Näin. Nyt tuo näyttänyt, tuo ei näyttänyt, kun ei tehdä. Oi! Ai! Mitä? Kalle! Kalle! Oi vittu. Ruotsalaiset ajokortit ei vakuuta. Kalle! Ota mut kyytiin! Ota tähän... Oi! Auraan. Tässä on hyvä. Ai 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 ai. Mikä saa sen tekemään noin? Meidän painovoima ja meidän paino. Oi oi oi, Kalle! Nyt kävi huonosti. Nyt kävi Kallelle huonosti. Se lähti tuon lattoon. Se meni tuon lattoon jonnekin. Oi. Siellä ladon sisällä. Se tuli läpi sieltä, tuli läpi sieltä. Se on, Kalle tietää miten homma hoitaa. Kalle on tommonen tuomiopäivän vittu vehe ja se vaan ajelee, että jättää vittu jonne tappeli sadan robotin kanssa. Ja... Vittu juoksee meidän perässä edelleen ne robotit. Mä yritän tuhoida ton yhden mikään. No no, ai ai ai. No niin, se on tuhottu. No niin, häkätkää se geitti. Jaa. Täällä menee yksi. Ei ookaan. Muuten loppu kauan sitten. Mitä se Veronika mukaan tekee? Vittu! Aja se päältä, tuhoa se! Voi jumalauta. Äkkiä vaan pois. Kalle, se ei mitään syytä olla kiukkunen. Kaveri pitää päästä ilman. Me tehdään kaikki työ. Kalle! Jalppa mei! Oi vittu! Kalle! Justiin pääsin kyytiin. Kalle ajaa kovempaa kuin aikaisemmin. No ei, miksi sen piti pysähtyä? Oi joo Kalle! Pikkuinen kickflippi tuli sieltä. Hyvä Kalle, nyt on meininki. Eteenpäin, elä pysä, voi morjens.
Wow. Ai. Jäähän joo. Sitä tarvitsi tuon ruumiin se. Hei Kalle! Act the gate. Aina pitää häkätä kuin gate. Itse tee mitään. Kalle, nyt mennään full speed, Kalle! Ei noin! Varo, törmää Kalle! Meni ohi jo. Oi, sitten mortar. Mulla oli... Se oli nuke. Se oli... Niin mäkin, se oli... Kunnossa se on. Mulla on yhtään hiileä, mulla on yhtään hiileä. No, niin ihme, että kanuunat osuu, kun... Ei mene eteenpäin. Oi. Aika hyvin menti eteenpäin. Se kuuli, kun mä sanoin, että ei mene eteenpäin. Saatana hyppäsit tuhat kilometriä. Se ei tykkää siitä, se katolle menee. Mä olin jo katolle puoliksi, se jotenkin kiihottu siitä liikaa. Pysy siellä katolle. Come on, babe! Niin. Come on, boys! No niin, Kalle. Mitä nyt? Jatketaanko me ajelua? Tärts. No niin. Pitää hakea täältä jotain varaosia. Me ollaan kaikille... Kaikille tulee pinkkiä pieruit. Ei Kalle kerkeä, kun mulla on 4 HP:tä vittu sun idiotimäisen... Vittu. Kalle, perkele. Joo. This is going to be fun. Yes. Very fun. No nyt se lähti eteenpäin. Phoenix is gonna hit us with everything he's got. Joo, mä oon sen katolla. Hyvältä näyttää, sä sätkit siellä kun pitui hyen. Jalat vaan heiluu. Kalle! Tästä mennään. Hei! Tästä mennään kovaa vahtia eteenpäin. Varmiin vihuja! Joo, mitä ei kiinnosta. Joo. Vaikka ei ole mikään laskea. Kuulostaa siltä, että jos sieltä laskee saman piippelin pituutta, vitunhan sen. Käy just löydä se.
You are slaves to your own instincts. I am done being polite. Joo joo, herra looginen se tänt siellä. Tässä sun logiikka. Reloadi taas nyt ja tässä jo. It's blocked. Taas kerran. Mikä täällä on tukossa? Kaikki. Talkku Kalle. Kalle, jälppä VM 4 HP taas. Open the door. Noin, taas kävi näin. Vittuna menee hermo tähän. Mä kuolen koko ajan, kun ei mulla mitään chanssiä päästä, kun näitä on miljoonia vihuja. Ovi porsaa auki. Mitä tää selittää? Jos teillä ei field radio, niin mulla kestää kuin 40 minuuttia päästä teillä. Mulla on field radio. Joo. Ehkä. Katsotaan. Onhan mulla. Pitää laittaa mulla on vielä 7 niitä. Joo joo joo, ketä ei kiinnosta. Vittu, kauhee tykki tän. No. Saatana! Missä käytiin silloin? Niin jo se tykki joo. Tälle. Joo, niitä tulee ihan vitusta. Oho. Pommit valmiiks vai ja hyönä. Ei, Kalle tekee itsari. Kalle ei. Okay. Unabomberi. Kalle! Joo joo joo. Joo joo, mä lähden vittuun tätä. Tee nyt se, Kalle! Kalle, let's go fucking! Aaaaaaah! Kalle! Älä tee sitä, Kalle! Kalle! Ei! Kalle, väärä suunta, Kalle! Ei se siellä oo! Kalle! Kalle! Kalle, väärä suunta, ei se oo siellä se, mitä sun pitää tuhota. Kalle! Kalle! Fuck, mulla ihan mennyt. Kalle! No, Kalle! Ei, luoja. Kalle, sä tappaisi itteensä. Missä se field radio oli? Tossa, aika lähellä. Mut se voi se oo enää. Joo, ei se oo käytetty. No, laita uusi. Laita uusi. Kalle ei pääs... Kalle jumitti tää koko homma. Kalle ei pysty tekemään mitään. Mitä on... ei! Kalle! Kalle nyt vittu homma! Ei! Kalle ei jyrkä tietä! Kalle ei jyrkä tietä alas! Ai joo. Me tarvitaan lisää fieltradioita, ettei tuu mitään. Mulla on maassa yksi. Kalle ei tuu selviä tästä tehtävästä. Kalle... Meidän pitää vekätä... Rekättää missä kusio. No täällä sinä, se liikkuu. Pitää päästä kyytiin. Me mennään viimeiselle matkalle Kalleen kanssa. Niinku todelliset ystävät. Pesukone. Kalle! Oi. Kalle nyt. Kalle. Ja oikeaan suuntaan. Ei Kalle, ei tässä. Ei tässä viime hetkellä.
Kohta, ei aleta niin jälleen viime hetkellä. Kalle! Joo! Kalle! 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 Väärä suunta, Kalle! Ei kalliot alas taas! Ei sitten päin. Varo Kalle, että iso hirviö! Nyt on oikea suunta. Sinne. Ei! Miks tää juoksee tää jatko? No niin. Kalle! Älä tee sitä vielä! Ai ai, Kalle teki sen! Aaaa! Ja hyvin meni elä valita. Hyvä meininki tällä. Ai. Oh my god.